Heippa! Tulin työssäoppimisesta ruokkikselle ja ajattelin nyt tässä välissä esitellä asun. Mä kuvasin jo yhden videon, mutta siinä jäi näyttämättä pari juttua ja silleen, niin ajattelin sit nytten. Nessi. Shhh, hiljaa. Niin leggingsit Ginasta. Vihreä toppi täällä alla Ginasta. Sitten tää paita. Niin tää on etsit ostettu varmaan H&M jostain Alesta, että kun tuolla vähän, nyt on kyllä tosi kuuma, mutta aamulla oli viileempi. Niin laitoin nyt tän. Tää on tämmönen rento töihin. Ja sitten koruina vaan tää Kalevalan runoratsu. Ja niin kuin nyt näkyy tässä nämä uudet hiukset. Tai siis värjätyt hiukset, ei niitä ole leikattu tai mitään. Joo. Kasvanut ihan hyvin. Ja täällä on vähän tämmöstä vaaleampaa seassa näkyy, että on jäänyt vahingossa, mutta se mun mielestä vaan ihan kivan näköinen. Ja sitten mä en ole näitä vielä mun kynsiä näyttänyt, jotka mun kaveri Riikka teki lauantaina. Eli tämmöset. Mustaa ja pinkkiä. Tykkään itse tosi paljon. Ja mun pitää varmaan ruveta lähteen takaisin työssäoppimispaikalle 4 tuntia tai 3,5 jäljellä. Ainakin nyt tää on eka päivä, niin aika on tietty mennyt tosi nopeasti, että on ollut siinä kassalla ja vähän järjestellyt. Se on semmonen kodin sisustusliike. Verhokankaita, lankoja, kaikkea tällaista sisustusjuttuja ja näin. Mutta illalla palailen. Hei hei!